Pitkästä aikaa Kalimaa podcastin pariin. Ja meillä olisi tänään tarkoitus puhua rahasta. Joo. Raha on kiinnostava aiheena, koska se herättää tässä maailmassa ihan valtavasti tunteita. Se näyttelee lähestulkoon jokaisen ihmisen elämässä jonkinlaista roolia. Se ei jätä ihan täysin kylmäksi suunnilleen ketään. Ja sitten mä sanon jotain ihan tosi radikaalia tähän heti aluksi. Liittyen siihen, että ajattelen, että raha on ihan valtava opettaja meille tässä maailmassa. Ja siksi mä näen, että raha on myös puhdasta rakkautta. Joo, ja yksi isoimmista opettajista. Todellakin. Miksi sä ajattelet, että se on yksi isoimmista opettajista? Koska raha liittyy kaikkeen. Se, miten me suhtaudutaan rahaan, kertoo tosi paljon niin kuin meidän elämästä ja meidän ajatuksista jo ylipäätään. Ja tässä on niin monta näkökulmaa, että mä en tiedä mistä lähtee niin kuin avaamaan, mutta niin. Meillä on niin paljon uskomuksia, mikä liittyy rahaan, ja sitten loppujen lopuksi se voi liittyä ihan johonkin muuhun asiaan kuin loppujen lopuksi itse siihen rahaan, mutta silti me ajatellaan itsestään rahasta ihan hirveästi erilaisia asioita. Kyllä. Raha koskettaa syvästi meidän perusturvallisuuden tunnetta. Ja se jo pelkästään toi lause kuljettaa meitä aika syvien asioiden äärelle ja siihen, että mistä turvan tunne ylipäätään syntyy. Ja kuinka paljon se on sidottu meidän elämissä ulkoisiin asioihin tai että me koetaan niin. Mua kiinnostaisi kuulla, jos me voidaan aloittaa vaikka sillä, että mikä sun suhtautuminen rahaan on ollut sun elämän aikana ja missä se on nyt. Vau. Joo, tosta tietysti se olisi pitkä tarina, mutta mä kokeilen sen jotenkin tässä avata lyhyesti. Tietysti sillä on ihan valtava iso merkitys, että minkälaisiin perheisiin me synnytään, minkälainen suhde meidän vanhemmilla on rahaan, minkälaisiin sosioekonomiseen, ikävä käyttää tätä sanaa, mutta käytän kuitenkin, yhteiskuntaluokkaan synnytään. Ja mun kodissa rahaan, mun niin kuin lapsuuden perheessä rahaan on suhtauduttu aika tunteellisesti. Ja se on ollut sellainen tietynlainen niin kuin pelon aihe aina. Ja se on ollut paljon puheissa tavallaan semmoisina lausahduksina, että sitä jotenkin, niin kuin, tai niistä on välittynyt se tunnelma, että sitä ei ole koskaan riittävästi. Ja sitä pitää koko ajan käyttää tosi tarkasti. Ja sitten myöskin tähän on liittynyt tavallaan semmoinen yhteiskunnallinen jonkinasteinen uhriutuminen siitä, että se on meidän politiikasta, se on meidän rakenteista kiinni, onko sitä vai ei. Ja siinä kohdassa mä oon kasvanut sellaiseen ajatukseen, että pitää tehdä töitä ihan valtavasti, että sitä rahaa on. Ja jos mä nyt lyhennän tämän tosi lyhyeksi, niin se kohta, missä mä tänään on kyllä todella eri. Se on todella eri tavallaan se ajatus siitä, että se raha olisi yhtä kuin kuinka paljon tekee konkreettista työtä. Ja sitten toisaalta, että mä en tänä päivänä enää ajattele tai koe, että se raha on sidoksissa siihen, kuinka rankkaa se työ on, kuinka paljon, kuinka monta tuntia päivässä. Ja toi on ollut ihan valtava iso juttu elämässä. Ja sitten toisaalta se, mihin voidaan sitten mennä hetken päästä syvemmälle, että kysymys on tosi paljon siitä, mitä me koetaan meidän tunteissa joka ikinen hetki. Ja tänä päivänä mulla on tosi kevyt ja hyvä olo liittyen rahaan. Mulla on tosi hyvä suhde rahaan.
Ja siinä mä koen, että on tapahtunut joku sukupolvien niin kuin kierteen katkaiseminen. Ja nyt kun sä oot mun tytär, niin, niin mä voin niin kuin nähdä sen, että varmasti on sitä jo omalta osaltani, mutta sit sä oot tehnyt vielä työn itses kanssa, että sit se mitä mä oon vaikka teidän niin kuin siellä, kun te olette ollut nuorempia, niin siirtänyt, niin sä oot pystynyt sen vielä katkaisemaan. Joo. Mä pystyn, niin kuin, kun sä sanoit että rahan eteen pitää tehdä töitä todella paljon, niin toi on ollut mussa tosi vahva. Niin kuin, ja se näkyykin hetkellisesti mun elämässä. Mutta sitten tosi nopeasti mä sain itse asiassa pysäytettyä sen, niin sitten käännettyä. Ja musta tuntuu, että ehkä mun kumppanin myötä, millaista esimerkkiä se on näyttänyt rahan tekemisestä, niin on saanut mut sitten toisiin aatoksiin tavallaan siitä. Ja mä jotenkin koen ehkä, että sä omalta osaltasi niin teidän sukulinnassa oot tosi vahvasti katkaissut sen. Ja sitten taas mä oon ehkä tehnyt sen sieltä mun isän sukulinjan puolelta. Koska mä näen, että sielläkin alkaa ehkä asiat mennä niin paremmin. Joo. Oikeasti. Että miten valtava merkitys sillä oikeasti on, että yksi ihminen siinä sukulinjassa katkaisee sen kierteen. Ja millainen niin kuin, efekti sit siitä voi tulla niin kuin myöskin muille. Kyllä. Siinä suvussa ja miten se energia niin kuin lähtee kääntymään. Kyllä. Kyllä. Ja tämä on varmasti semmoinen, mun on sen verran pikkusen jotenkin, koska olen 70-luvun lopussa syntynyt tai ollut 70-luvun lopun lapsi, ja jokainen tietää, mikä silloin mun ikäluokan ihmisistä tietää, mikä se suhde niin kuin rahaan on ollut. Ja mä näen, että ne ihmiset, jotka nyt tänä päivänä elää vielä niin kuin tavallaan siinä energiassa, siinä näkökulmassa, niin on aika raskaissa energioissa liittyen rahaan. Koska se on niin vahvasti tullut sieltä se niin kuin tavallaan se rakenne. Ja sitten, että miten helposti me jäädään siihen uhriutumiseen kiinni, eikä astuta siihen omaan voimaan. Ja mä tiedän, että tämä voi herättää myös tunteita. Ja tämä on mun mielestä tosi semmoinen, niin mikä tällä hetkellä puhutteleekin yhteiskunnassa paljon, niin toi uhriutuminen tuohon rahaan liittyen. Ja että miten sitä ei ikinä ole niin tarpeeksi. Ja miten se on aina jonkun muun vika. Ja poliittinen kysymys. Ja mä tiedän, että koko ajan niin tiedän täällä taustalla, että tämä voi osua tosi kipeästi niin osaa ihmisistä. Mutta jos sä pystyt siitä huolimatta hengittämään ja rentoutumaan ja kuulemaan tämän viestin, niin se voi olla tosi käänteen tekevä kohta myös sun elämässä. Koska tavallaan mä tiedän, mistä mä puhun, koska mä oon tullut sieltä. Kyllä, ja sitten just, mikä tuntuu ehkä tärkeältä sanoa niin kuin tähän kohtaan, että mikä sen rahan takana usein on se, että me ajatellaan, että me ei ansaita parempaa. Me ei olla tarpeeksi jotain, jotta me voitaisiin elää ihanaa, nautinnollista elämää. Ja sitten myöskin se, että missä energioissa me ollaan totuttu elämään. Jos me ollaan totuttu elämään niukkuudessa jatkuvasti, niin se on se, mitä me vedetään puoleemme, koska se tuntuu meille turvalliselta. Ja se on se, mihin me ollaan niin kuin totuttu. Kyllä. Ja sitten tähän liittyy tosi isosti se, mitä mä kuulen koko ajan, että usein omissa koulutuksissani otan rahan puheeksi. Mä tein jossain kohtaa sellaisen ison päätöksen, että mä puhun rahasta tosi rohkeasti, koska se on iso asia ja musta se tavallaan semmoinen, mikä siihen liittyy, ei raukene millään muulla kuin siitä, että siitä puhutaan tosi avoimesti ja rohkeasti. Ja meillä Suomessa on perinteisesti jotenkin musta ollut semmoinen, että rahasta puhuminen on vähän kyseenalaista. Paitsi jos siitä valittaa tai sen puutteesta valittaa, niin se on sallittua, mutta niin kuin muutoin ei. Niin tietyllä tavalla se ajatus siellä taustalla, mitä mä kuulen jatkuvasti, niin kuin sen selityksen myös, että sit ihmiset hokee itselleen, että no en mä olisi onnellinen, vaikka mulla olisi rahaa. Niin kuin syvä uskomus tavallaan siihen, että miten mä selitän sen itselleni, että mä voisin olla onnellinen, vaikka mulla ei ole sitä rahaa. Ja tässä yhteydessä musta tämä on hirmu tärkeä asia, että mä uskon, että ihan jokainen on varmasti onnellinen, jos sitä rahaa on. Se ei poista syvätason ongelmia elämästä, se ei ratkaise syvätason ongelmia. Ja sitten toisaalta sen ymmärtäminen, että sä voit kokea syvää onnea ennen kuin sulla on sitä rahaa, tai vaikka sulla ei olisi sitä
mutta sitä ei tarvitse selittää pois, että se riittävä määrä rahaa varmasti vaikuttaa siihen, että miten sä voit kokea tätä elämää. Kyllä. Mutta samaan aikaan ne ei poissulje toisiaan. Koska jos meidän energia menee jatkuvasti siihen, että me huolitaan siitä, että miten meillä riittää rahat tässä kuussa ja tähän päivään ja näihin ruokiin ja perheen elättämiseen, niin se energiahan niin valuu koko ajan johonkin. Kun taas jos me keskityttäisiin siihen, että varmasti riittää ja varmasti kaikki. Ja mä tiedän, että tämä voi kuulostaa tosi triggeröivältä niin kuin monille tavallaan se, että mä sanon täällä vaan, että no uskot vaan, että ne asiat järjestyy, niin kyllä ne siitä järjestyy. Mutta kun loppujen lopuksi oikeasti on niin. Et ihan sama, että jos sä voit kokeilla 1 kuukausi, jos sä oot tottunut valittamaan joka kuukausi siitä, että rahat ei riitä. 1 kuukausi kokeilee, että sä et valita ja sä jatkuvasti tietoisesti käännät sen ajatuksen positiiviseen ja katsot, mitä tapahtuu. Joo, tässä niin musta jotenkin sitä voi pikkusen avata, että millä tavoin se vaikuttaa. Ensinnäkin tästä on aivotutkimusta, että jos meidän energia keskittyy tavallaan siitä niin kuin arjesta selviytymiseen, niin meidän kapasiteetti kapenee ihan hirveästi, mikä vaikuttaa meidän luovuuteen, ongelmanratkaisukykyyn. Ja totta kai me ollaan koko ajan stressaantuneita, jännittyneessä tilassa, mikä vaikuttaa siihen, että meidän niin kuin aivokapasiteetti kapenee. Ja on sanomattakin selvää, että se vaikuttaa siihen, minkälaisia ideoita me saadaan, miten me voidaan ratkaista se tilanne, koska meidän kaikki energia menee niin kuin perustarpeista selviytymiseen. No, sitten jos me viedään meidän mielentila, meidän kehollinen kokemus tunteeseen, jossa me eletään syvässä luottamuksessa, että kaikki asiat järjestyy ja niin kuin me selviydytään hyvin ja helposti, niin mitä meistä tapahtuu? Me rentoudutaan. Kun me rentoudutaan, se vaikuttaa suorassa suhteessa meidän aivotoimintaan. Me saadaan luovempia ideoita. Ja totta kai se vaikuttaa siihen, miten me kohdataan toisia ihmisiä, miten me tehdään se työ, mitä me tehdään, jos meillä on töitä. Mutta joka tapauksessa se vaikuttaa myös siihen, että jos me käydään sitten vaikka työhaastatteluissa tai halutaan tehdä jotain omaa yritystoimintaa, me saadaan paljon luovempia ideoita. Kyllä. Ja se energia on tosi erilainen, onko ihminen rentoutunut, hyvässä, elinvoimassa, flowssa, elämän luottamuksessa, turvassa, vai onko siellä stressaantunut. Me ihmiset aistetaan sellainen, ja se vaikuttaa suorassa suhteessa siihen, miten meihin suhtaudutaan. Ja totta kai se taas vaikuttaa siihen, minkälaisia mahdollisuuksia meille avautuu. Kyllä. Jos sen haluaa viedä ihan tämmöiselle niin kuin konkretian tasolle tässä maailmassa. Mutta totta kai sitten siellä on myös niin kuin koko tämä universumin ja maailmankaikkeuden energiat. Mutta tavallaan, että musta niin on kiva selittää myös näin, koska tämä on hyvin ymmärrettävä. Niin. Ei tarvitse uskoa mihinkään, mihinkään sen syvällisempään. Ei niin, ihan totta. Ja mä koen, että tämä on tapahtunut mun elämässä. Ja siitä seurauksena niin työasiat on sujunut äärettömän hyvin. Oon mä sitten ollut vierailla töissä tai tänä päivänä yrittäjänä. Niin se vaikuttaa mun joka päivä siihen, mitä mä teen mun työt, kun mä oon rentoutunut luottamuksen ja turvan tilassa. Joo. Miten sä koet, että miten sä oot sellaisissa tilanteissa, varmasti sulla on ollut elämässä niitä hetkiä, että on pelottanut tai jännittänyt, miten selviytyy. Mitä sä oot silloin konkreettisesti tehnyt? Jos joku kuuntelee nyt tuolla ja miettii sitä, että silloin kun pelottaa, niin siitä ei ole aina ihan helppo tulla siitä pelosta pois. Joo, no itse asiassa tämmöinen viimeisin testi, mitä mulla universumi heitti eteen, oli mun ja mun kumppanin tilit suljettiin tuossa just muutama viikko sitten. Naps vaan, ne meni kiinni, ei ollut rahaa. Ja siis siinähän mun ensimmäinen reaktio oli paniikki. Oli silleen, että okei, ja tuli semmoinen niin joku vanha sellainen pelko ja niin semmoinen, just, että meilläkin on kuitenkin lapsi ja niin kuin, tietenkin laskut maksettavana ja niin kuin, ei ole mistään pikkulaskuistaan kyse, vaan silleen oikeasti, niin kuin, että kulut juoksee. Ja eka nousee pelko ja sitten hetken
mun mieli pyöri siinä pelossa ja niinku ruokki sitä pelkoa ja alkoi käymään kauhuskenaarioita läpi. Ja sitten mä olin silleen, että ai niin. Tai siis kyllähän niinku nyt mä oon tehnyt niin pitkään jo kuitenkin tätä niinku sisäistä työtä, että kyllä mä tiedostan jo siinä tilanteessa, kun tällainen tilanne tulee eteen, mutta se on niin helppo mennä siihen pelon niinku kiertääseen ja siihen niinku ruokkii sitä pelkoa. Ja sitten mä vaan katkaisen sen. Ja mä tuun takas mun kehoon ja mä tunnen sen pelon mun kehossa. Mä annan sen tulla. Ja sit mä alan niinku rauhoitella oikeasti itseäni ja mä oon silleen, että kaikki järjestyy. Että niinku, nyt on näin ja niinku, kaikki varmasti järjestyy. Mä oon rakentanut niin syvän luottamuksen niinku elämään. Ehkä vähän myös mun kumppani. että mä tiedän, että kaikki asiat niin järjestyy. Mun elämässä ei vielä ikinä ollut semmoista kohtaa, että mulla ei olisi ollut ruokaa esimerkiksi naamuna. Mun elämässä ei ollut ikinä semmoista kohtaa, että meiltä olisi sähköt mennyt. Me ei ole, niin kuin, ikinä ei ole tapahtunut mitään pahaa. Pahaa, mitä eihän sekään tarkoita, että se olisi pahaa, kyllä, jos niin tapahtuu. Ja sitten siitä seuraavana päivänä, niin joo, me ei ole edelleenkään saatu niitä tilejä auki, mutta meillä on rahaa silti. Et sitten niitä, niinku, kun mä en lähtenyt siihen pelkoon ja mun kumppani myöskään ei lähtenyt siihen pelkoon, sitä ehkä hetken ärsytti se, mutta ei sitä pelottanut se. Vaan sitten niinku, jo seuraavana päivänä mulla oli rahaa tilillä. Niinpä. Ja toki minä ja mun kumppani ollaan tehty pitkään niinku, tavallaan sisäistä työtä myöskin sen eteen, että meidän tilanne on tällainen. Että mä en sano, että niinku kaikilla se on yhtä helppo alussa. Ei se alku ole koskaan helppo. Ei niin. Ja kyllähän me ollaan oltu niinku ihan, no mä en ole ollut, mutta mun kumppani on ollut niinku oikeasti isoissa veloissa. Ikäänsä nähden. Ja kääntänyt sen täysin niinku kyllä voitoksi. Että jostain on lähdetty ja nyt ollaan täällä ja se luottamus kasvaa, kun sä näet, että miten elämä pitää susta huolta, kun sä uskot siihen, että se pitää. Kyllä. Joo, mä ajattelen, että jos mä mietin itse niitä alkuvaiheita, kun lähti jotenkin muuttaa sitä suhdetta rahaan, ja siellä oli oikeasti, oli aika paljon sitä pelkoa. Pelkoa ja muistan sellaisia hetkiä, että herää niin kuin, eikä niitä ole ollut 1 tai 2, vaan siis monet kerrat. Ja moni varmasti voi siellä kuuntelijoista tunnistaa sellaisen, että sit kun on vaikeampi tilanne, niin tavallaan he alkaa heräillä öisin ja sitten ne asiat pyörii mielessä ja se ahdistus voi just 4 yöllä, 3 yöllä olla aika tosi kova. Niin sitten tavallaan yksi mulle semmoinen, että just että jos mä huomaan tänä päivänä, että jostain sitä pelon energiaa on, niin mä heti pysähdyn. Mutta silloin tavallaan mä suosittelen, että joka ikinen ihminen tekisi sellaisen niin kuin syväsukelluksen siihen pelkoon, että suostuisi menemään sinne ihan pohjamutiin asti niin kuin kerran elämässään. Ja käymään siellä, niin kuin, että okei, jos mä en selviä tästä, niin mitä tapahtuu? Ja niin kuin, että vie sen niin pitkälle, että on siinä pahimmassa mahdollisessa niin kuin kuvitelmassa. Koska sitten tavallaan kun sen kerran, no yleensä se pelko on semmoista epämääräistä, joka ei konkretisoidu, mutta se on tunne siitä, että mä putoan jostakin, mä putoan tästä oravan pyörästä, mä putoan tästä rakenteesta, mä menetän luottotiedot, mitä ikinä. Siellä on niinku sellaisia pelkoja, ja sitten mulla ei ole enää, mua ei oteta vakavasti, niinku, mitä muut ihmiset ajattelee, mulla ei ole ihmisarvoa. Niinku, eri ihmiset ajattelee eri tavoin. Ja sitten usein menee niin, että mä menetän kodin, mulla ei ole ruokaa, mulla ei ole vaatteita. Ja sitten toi on niinku, se on aika absurdi, niinku pelko loppuviimeksi. Siis kyllähän joillekin käy niin, kyllä, mutta he hengittää ja elää. Ja sieltäkin on, ja sitten, että vaikka niin kävisi ja menisi, joutuisi ihan sinne. Mä muistan, että mä kävin Ojanpohjalla asti. Ja sitten mä totesin, että no pahimmassakaan tapauksessa en mä Ojassa asuisi kuitenkaan. Mutta siinä oli tavallaan hyvä konkretisoida se, että mitä mä oikeasti pelkään. Ja mä tajusin siinä, että se pelko on tosi epämääräinen ja
se, että sen konkretisoi, tekee siitä tosi paljon pienemmän. Kyllä. Ja sitten tavallaan se, että okei, mä totesin hetki hetkeltä, että vaikka mulle kävisi, vaikka mä olisin tässä tilanteessa, niin edelleenkin mä hengitän. Jep. Ja mulla on mahdollisuus joka hetki lähteä kulkemaan sieltä toiseen suuntaan. Ne asiat voi ratketa, vaikka mä menettäisin kaiken, niin ne asiat voi ratketa. Ja tuossa tullaan mun mielestä just siihen, että sit kun sä teet sen noin tolleen konkreettisesti, niin sit sä ymmärrät, että oikeastaan kaikki toi on vaan illuusio. Kyllä. Ja vahvasti rakennettu illuusio meidän 9 vuoden peruskouluaikana myös. Kyllä. Kaikki ne pelot, mitä meille pelotellaan koulussa. Mitäköhän mullekin on sanottu koulussa just jotain, että susta ei tule mitään ja kiva sit olla kaupan kassalla ja jos et sä opiskele ja tää on sun elämän tärkein tällainen juttu ja sit sulla menee luottotiedot ja kaikki menee huonosti ja elämä menee huonosti ja tuollaistahan meille hoidetaan koulussa. Kyllä. Miten susta tulee yhteiskuntakelpoinen ihminen ja sit mitkä asiat on niitä, että susta ei tule ja mitä se tarkoittaa. Sitä ei koskaan avata kunnolla, että mitä se sit tarkoittaa, jos sä et ole. Ja kuka sen määrittelee, kenellä on lupa ja oikeus määritellä, kuka täällä on yhteiskuntakelpoinen ihminen. Me ollaan tästä vähän niin kuin aikaisemmissakin jaksoissa sivuttu, mutta toi on niin iso ja tärkeä juttu. Mä ajattelen, että tällä hetkellä meillä alkaa olla niin paljon luottotiedottomia nuoria meidän yhteiskunnassa, jotka elää, hengittää, syö ja niillä on vaatteet. että toi ei enää toimi sellaisena pelotteena, mitä se on vielä mun niin kuin ikäluokalle toiminut. Ei niin, ja mun mielestä tästä päästäänkin hyvään, että mikä se oli aiemmin, että jos sä menetät sun luottotiedot, niin se näkyy siellä järjestelmässä vielä miten pitkään, jonkun tietyn vuosia mun mielestä sen jälkeen. Ja nyt, koska meillä on niin paljon yhteiskunnassa nuoria, luottotiedottomia ihmisiä, ne ei enää saa asuntoja, tai saa, mutta siis, että mitä on tapahtunut, kun se uskomus on alkanut tavallaan kuolemaan, on tapahtunut se, että meidän laki muuttui. Kyllä. Et nykyään, jos sä menetät luottotiedot, niin mun mielestä se on mä en nyt muista tarkalleen, mutta mun mielestä se on tyyli joku 3 kuukautta. Sen jälkeen, kun sä oot maksanut sen velan. Niin sen jälkeen, kun sä oot maksanut sen velan, niin ne luottotiedot, että se hävii se merkintä. Kyllä. Et toi on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että mihin me ihmiset uskotaan, niin myöskin meidän todellisuus muuttuu sitä mukaan. Kyllä. Joo. Ja sitten mä jotenkin tässä yhteydessä haluan kuitenkin sanoa, että mä en ole sitä mieltä, että on ok ostaa palveluita ja olla maksamatta. Joo, ei missään nimessä. Se ei ole eettisesti oikein. Jos mä yrittäjänä myyn jotakin, niin mä haluan siitä maksun. Ja se on oikein. Joo, tämä ei ole mikään kannustus siihen, että menkää nyt menettämään teidän luottotiedot, mutta vaan ehkä semmoinen herättely siihen, että mitä se sit oikeasti tarkoittaa. Niin, että se ei ole oikein, että me eletään tämä elämä pelossa. Ja se, mitä ne, jotka mun koulutuksessa on ollut, niin ollaan siellä puhuttu tavallaan siitä, että ihmiset juoksee siinä oravanpyörässä ja vielä sillä tavalla, että on pieni kuristustihna tuossa kaulassa koko ajan. Niin se ei ole meidän elämän tarkoitus. Ja siksi musta on tosi iso juttu, että joka ikinen ihminen kävisi kohtaamassa sen pelkonsa. Pysähtyisi sen äärelle, ottaisi sen vastaan, hoitaisi sen itsessään, koska sen jälkeen me ei olla enää samalla tavalla koskaan ohjailtavissa, väärällä tavalla. Ja tietyllä tavalla se, että mä toivoisin, että jokainen, joka siinä oravanpyörässä juoksee siinä ymmärtäen, että se on oma valinta ja että siinä voi juosta rennosti hölkäten. Ja ihan välillä voi jopa kävellä. Et se ei tarkoita sitä, että jos sä elät tässä rakenteessa, niin sit sä juokset siinä sellaisen pelon, koska se pelko on se, millä tämä yhteiskunta tällä hetkellä pyörii. Ja ihmiset suostuu tekemään niin huonolla palkalla kovaa työtä. Ja se ei ole oikein. Ei niin. Mutta tämä on musta tää on sellainen aihe, mikä saa mut ihan liekkeihin. Niin. Liekkeihin just sen takia, koska tähän nivoutuu paljon sitä uskomusta, että nämä asiat liittyy meidän politiikkaan. Ja niin kauan, kun me uskotaan siihen, niin me juostaan siinä pyörässä jonkun toisen talutushihnassa. Niin, silloin me ollaan jonkun muun ohjailtavissa. Kyllä.
Ja sitten semmoinen niin kuin jännä ajatus siitä, että kun ihmiset käyttää sellaista niin kuin sanontaa, että jokaisen on kannettava kortensa kekoon. Tämä on jäänyt mulle nyt mieleen viime ajoilta, koska musta se on niin kuin hyvä pohtia sitä, että tossakin niin kuin me sokeasti uskotaan, että ainoa tapa kantaa kortensa kekoon on joku tämän niin kuin rakenteen määrittelemä tapa. Mä uskon, että niin kuin, riippumatta siitä, onko tässä rakenteessa mukana vai ei, niin voi aika isollakin tavalla kantaa kortensa kekoon. Ja se ei ole vain sitä, että minkä joku meidän rakenne on määritellyt. Mutta toi kertoo niin kuin mahtavasta, onnistuneesta aivopesusta, jossa ihmiset todella uskoo siihen, että tämä on se ainoa oikea tapa elää ja toimia. Mutta mennään vähän siihen, koska sä oot viime aikoina alkanut pitää niin kuin manifestoinnista, tehnyt omaa podia, ja se on ollut tosi inspiroivaa. Niin mä haluaisin tuoda vähän tähän nyt tavallaan myös sitä puolta. Ja tavallaan mä ehkä tykkään vielä enemmän kuin manifestointi käyttää sanaa luominen, koska manifestointi alkaa olla tosi tuttu niin kuin sanana ihmisille, mutta harva oikeasti niin kuin toteuttaa sitä elämässään ihan niin kuin todella syvästi, koska se ei ole mikään sellainen asia, mikä tapahtuu, että mä kerran toivon jotakin ja sitten tämä elämä jotenkin niin kuin menee, vaan se on syvätason uskomusten muuttamista. Ja sillä tavoin me jokainen luodaan elämää joka ikinen hetki. Mitä sanottavaa sulla on tuohon? Mun on pakko mennä nyt tosi syvälle tässä. Koska miksi me uskotaan, että me ollaan luojia? Missä tulee? Miksi mä uskon, että mä oon luoja? Koska mä uskon, että kaikki on Jumalaa. Ja mä uskon, että on yksi energia, mitä me kaikki ollaan osa. Ja se yksi energia on luonut kaiken ja se on jakanut itsensä moneen osaan, että se voi nähdä itsensä. Ja silloin, jos me ollaan samaa energiaa kuin luoja, tai me ollaan luoja, niin siitähän se tulee, että me ollaan luojia, koska me ollaan Jumalia kaikki. Kyllä. Niin jos te ajattelette, että eihän edes tarvii uskoa Jumalaa, jos uskoo tavallaan tähän tietyllä tavalla. Tarvii uskoa johonkin energiaan, mikä pitää yllä kaikkea elämää, pitää yllä koko universumin kaikkeut, mitä täällä on. Jos se on luonut kaiken, niin me pystytään myöskin luomaan, koska me ollaan yhtä sen kanssa. Ja tähän samaan ajatukseen juontaa juurensa, että miksi mä sanon, että raha on puhdasta rakkautta. Koska mä käytän sanaa rakkaus, se voisi olla mikä tahansa sana, mutta tietyllä tavalla, että se kaikki, mitä tässä maailmankaikkeudessa on, tapahtuu sen saman rakkauden sisällä. Ja siksi kyllä. Myös raha on sitä. Mutta toi oli tosi hyvin niin kuin avattu ja selitetty. Mä jotenkin tykkään tähänkin tuoda sit vielä sellaisen niille ihmisille, jotka rakastaa konkretiaa, niin kuin jotain käsin kosketeltavaa, niin jotenkin sen ajatuksen, mikä on mua itteeni, mikä on avautunut mulle itselle tässä vuosien myötä tosi isosti, että oikeastaan edes tarvi mennä siihen, onko kysymys Jumalasta, luojasta, rakkaudesta, mutta jos mä katson, miten tämä koko niin kuin luonnon järjestelmä toimii, niin se on niin kuin valtavan viisauden kokonaisuus, miten niin kuin mielettömässä täydellisyydessä ja synkroniassa kaikki toimii tässä luonnossa. Ja sitten se sama tapahtuu meidän sisällä. Elämä lyö meidän sydäntä, hengittää meitä, virtaa meidän soluissa. Mä en pysty mihinkään käytännössä vaikuttaa itse noihin asioihin. Se tapahtuu ja mä luotan, että seuraava hengitys tulee. Ja sitten samaa elämää vastaan me taistellaan, joka koko ajan pitää yllä mun elämää tässä. Niin me koetaan, että se on pelottava ja paha ja siihen ei voi luottaa. Ja musta tuossa on kysymys tuosta samasta energiasta, mistä puhut. Joo, ihan täysin. Ja tietyllä tavalla
sit kun sen kokee omassa, ja toi on musta sellainen asia, mitä ei voi mielentasolla ei voi ymmärtää asioita, jotka menee mielen toiselle puolelle. Se täytyy kokea, se täytyy elää. Ja silloin kun sitä omaa elämäänsä alkaa tietoisesti luomaan, niin ei siinä ole mitään kysymysmerkkiä, etteikö meistä jokainen olisi luoja. Me jokainen luodaan oma todellisuutemme. Me eletään tässä samassa maailmassa, yhteisessä samassa maailmassa, mutta hyvin eri todellisuuksissa. Tässä tämän saman niin kuin elämän sisällä on valtava määrä erilaisia todellisuuksia, jotka värähtelee eri taajuuksilla. Kyllä. Ja toi on aika iso, kun sen alkaa niin kuin tiedostamaan ja oivaltamaan, niin me ollaan aika isoja asioita äärellä. Ja miten sä pystyt tavallaan muuttamaan sen todellisuutta riippuu siitä, että millä tasolla sä itse värähtelet. Kyllä. Jos sä jatkuvasti ajattelet negatiivisia ajatuksia, niin sitten se todellisuus on sitä. Jos sä lähdet muuttaa sitä, niin sun todellisuus muuttuu. Ja takuulla se ei tule onnistumaan uhriutumisesta käsin. Valtaosa tämän maailman ihmisistä on uhriutuneita, elää uhriutumisen energiasta ja sitten toivoo, että jotain hyvää tapahtuisi. Ja siinä tavallaan me ei olla koskaan astuttu siihen omaan voimaan, mikä on se luomisen energia. Ja mitä useampi ihminen alkaa elämään siitä omasta voimastaan käsin, siitä luomisen energiasta käsin, niin nämä rakenteet hajoaa. Niillä ei ole mitään valtaa. Mä tunnen sen omassa itsessäni tänä päivänä. Mä en kykene käymään enää keskusteluita sinänsä politiikasta, koska se ei ole mun todellisuutta. Noi rakenteet ei ole mun todellisuutta. Tietyllä tavalla mä elän tässä, mutta ne ei kosketa mua. Ja mä tiedän, että tämä voi kuulostaa jonkun korviin ihan hullulta. Niin, kyllä. Mutta sillä ei ole mulle oikeastaan mitään merkitystä. Koska se on todellinen tunne myös siinä kohdassa, kun sä oot siinä omassa keskiössä. Kyllä. Anna joku vinkki. Miten, jos tuolla on nyt joku ihminen, joka niinku tunnistaa sen, mistä me puhutaan, ja haluaisi lähteä jostain liikkeelle, niin mitä sä sanoisit, mistä kannattaa lähteä liikkeelle? Mitä kannattaa tehdä ensimmäiseksi, että sitä omaa todellisuutta voisi alkaa muuttamaan? Kohdata itsensä, kohdata omat pelot ja sitten sen jälkeen lähteä muuttamaan. Ja mä en sano, etteikö niitä pelkoja tulisi jatkuvasti lisää uudestaan ja niin kuin että se matka ei olisi. Mä en tiedä, miten mä nyt laitan tämän, mutta niin tavallaan et se ei tarkoita sitä, että sit kun sä kerran kohtaat, niin se on pelot, että sit se oli siinä ja nyt mä muuton ja nyt tää mun elämä on tällaista. Ei tietenkään. Elämässä me eletään semmoisessa todellisuudessa, että täällä on ylä- ja alamäki ja niin kaikkea sitä, mutta se, miten me suhtaudutaan siihen, niin se on meistä kiinni. Ja silloin, kun me kohdataan meidän pelot, niin silloin me myöskin astutaan pois uhriutumisesta ja silloin me otetaan vastuu siitä meidän elämästä, kun me ymmärretään, että kaikki, mitä meidän ympärillä on sun omaa luomista. Itse luotua. Itse luotua. Että vaikka meidän naapurit tulisi huutaa mulle ja sanoisi mulle rumia asioita, niin tänä päivänä mä otan siitäkin vastuun. En ehkä heti. Mutta siitä puolen tunnin päästä niin mä otan vastuun. Kyllä. Koska ei meistä kukaan ole täydellinen, eikä meistä kukaan niin pysty tavallaan välttämättä heti siihen. Tai jos sä pystyt, niin todella hienoa niin tavallaan tämän jälkeen aina ottaa vastuun. Mutta mitä mä yritän tällä sanoa on se, että sun ei tarvitse olla niin just täydellinen siinä heti. Ja olla joku guru tai jotain sellaista, vaan että anna tilaa niin itsellesi niille sun omille tunteille ja kaikille, mitä nousee. Mutta sit ymmärrä se loppuviimeksi, että tääkin oli osa minua. Ja peili niin itsestäni. Jep. Tuo oli tosi mahtavasti puettu sanoiksi. Ja mä ajattelen, että toi on yksi niin kuin sellainen ihmisenä kasvun kohta. Niin kuin yksi merkittävimmistä on nimenomaan tuo kohta, missä me otetaan vastuu.
Ja on myös, mä haluan sanoa myös tämänkin, että on myös täysin ok elää siellä niin kuin uhriutumisessa niin kauan kuin siellä haluaa elää. Siinä ei ole mitään väärää, siinä ei ole mitään pahaa. Se on ihan tosi ok. Niin. Mulla ei ole siitä henkilökohtaisesti mitään mielipidettä. Musta niin kuin, tämä maailma on, mä oon sanonut tämän ehkä 1000 kertaa, mutta sanon vieläkin, että tämä maailma on, se mitä tässä maailmassa tapahtuu, on vain ja ainoastaan heijastus siitä, minkälainen meidän niin kuin sisäinen tila on. Ja siksi mä tänä päivänä, musta tämä niin kuin liittyy tähän, mä haluan sanoa tämän tässä yhteydessä, vaikka tämä tietyllä tavalla niin kuin liittyy nyt tähän rahakeskusteluun, mutta että kaikenlainen draama on hävinnyt mun elämästä sen myötä, kun mä oon ottanut vastuun syvätasolla ja tehnyt rauhan uudestaan ja uudestaan kaiken sen kanssa, mitä tässä maailmassa tapahtuu. Mitä se herättää mussa. Että jos sun ympärillä on draamaa, niin se on yksi merkki siitä, tai sanotaan näin päin, että se ei ole merkki siitä, että sun ympärille on jostain syystä sattunut erikoisia ihmisiä, erikoisia ihmisiä, riidanhaluisia ihmisiä, vaan se on merkki siitä, että sun sisällä ei ole rauha. Ja siihen voi suhtautua täysin neutraalisti, täysin rakkaudella. Mä ajattelen, että joka ikisellä meillä on toi kohta elämässä. Ja sitten siitä on mahdollista astua ulos. Se on sun valinta. Ja myöskin mä jotenkin vielä, että nyt siellä voi olla joku, mä kuulen, mitä sä ajattelet. Siellä voi olla ihminen, joka ajattelee, että onko tää tällaista niinku kylmää ajattelua, missä niinku jokaisen on selvittävä yksin. Jokaisen on selvittävä, niinku, että ikään kuin että me ei oltaisi toistamme tukena tai autettaisi. Oi, mä en edes pääse tuohon energiaa käsiksi. Niin. Mä pääsen hyvin, koska mä oon tämän ikäinen ihminen. Mä tiedän, mikä siellä on niinku tavallaan semmoinen yhdenlainen poliittinen ajattelu. Ja musta tää nimenomaan on täysin päinvastoin. Tää on itse asiassa ensimmäinen kerta, kun mä oon tullut tähän kohtaan. Koska mä otan täyden vastuun kaikesta, niin tää todella on vasta ensimmäistä kertaa huolen pitämistä muista. Vaikka tosi moni ajattelee, että muista huolenpitäminen on sitä, että me mennään tuonne barrikaadeille, taistellaan ja soditaan heikompien puolesta. Ja mä ajattelen, että se suurin, mitä tapahtuu siinä kohdassa, mitä me tehdään työtä meidän koska sodat ei ole loppunut tässä maailmassa sotimalla. Niin se ei ole varmaan vastaus. Mä luulisin, että jokainen älykäs ihminen voi tulla tuohon päätelmään, mutta jostain syystä se ei näy tässä maailmassa. Mutta niin kuin tavallaan, että tänä päivänä mä koen, että tämä, mitä mä teen itteni kanssa joka päivä, niin on tuhannesti suurempaa apua tähän maailmaan. Koska ainoa paikka, missä me voidaan muuttaa maailmaa meidän sisällä. Ja se, että mä otan vastuun, täyden vastuun elämästäni, auttaa tätä maailmaa todella paljon enemmän kuin se, että mä olisin tuolla. Mitä mä oon myös tehnyt. Mä oon ollut kova puolustamaan kaikkea, mutta mä en ole mennyt sisääni. Mä oon kyllä kanavoinut sitä niin kuin sellaista energiaa, mitä mä en ole pystynyt selvittämään itsessäni, ottaa vastuuta itsessäni, niin mä oon kanavoinut sitä kyllä tollaiseen toimintaan, mikä on ollut itse asiassa sodan ja väkivallan ylläpitämistä, vaikka se on ollut niin kuin henkistä. Joo, ja mä kyllä haluan sanoa, että tuossa on kyllä ollut itse asiassa aika vahvanakin toi joskus. Kyllä. Tosi semmoinen, niin kuin, mikä se sana nyt on? Taistelijaluonne tietyllä tavalla on ollut tosi vahvana niin kuin arkkityyppinen mun mielestä tuossa. On ollut. On ollut. Että tiedät kyllä, mistä puhut. Totta. Joo. Nouseeko meillä jotain vielä, mikä olisi merkityksellistä tähän? Tähän hetkeen, rahaan, manifestointiin tai luomiseen. Jos sä haluat tietää enemmän manifestoinnista, niin käy ottamassa mun kanava seurantaan. Totta. Musta sä oot niinku ihan super inspiroiva. Sä oot inspiroinut myös mua monet kerrat. Jos mä haluan käydä bisneskeskusteluita, niin mä soitan tyttärelleni.
Et on ihan mahtavaa, että sä oot alkanut tekemään sitä ohjelmaa ja kanavaa. Ja mä oon myös nähnyt miten sä oot vielä nuori, tosi nuori ihminen ja miten sä oot muuttanut sun todellisuuden ihan muutamassa vuodessa ihan todella merkittävästi, että tiedät kyllä mistä puhut. Tiedän. Mutta mä vielä jotenkin ehkä viimeisiksi sanoiksi tähän, että se on myös, luominen on myös kehollista. Ja mitä läsnä olevampi, me palataan aina uudestaan ja uudestaan läsnäoloon. Mitä läsnä olevampi sä oot sun kehossa, sun hengityksessä, koska hengitys on aina tässä ja nyt, mitä rentoutuneempi sä oot sun kaiken elämän keskellä, niin se itsessään on jo valtava luomisen energia. Ja sitten jos sä vielä tuot siihen luottamuksen, mikä on läsnäolossa aina, luottamuksen tunteen, sä voit rakastaa kaiken pelon, kivun, kaiken sen, mitä tämä maailma, toiset ihmiset, elämä sus herättää, niin alkaa tapahtua aika todella isoja asioita. Kyllä. Kiitos. Kiitos paljon, oot ihan suunnattoman rakas. Moi moi. Moi moi.